Kanakuudis nousee vasenta laitaa, sieltä Da Costa huutaa, että go go, mutta Kanakuudis ei mene vielä eteenpäin. Nyt lähtee ja sieltä aukeaa Ropsin puolustus. Tulee hyvä pallo ja siellä. Menikö omasta pelaajasta, mutta oli miten oli, Vahid Hampo siellä häärää. Loistava keskitys Kanakuudisilta ja peli on 0-1 FC Interille, kun 6 minuuttia on pelattu Rovaniemellä. Siinä kauan vasemmalla laidalla haettiin sitä rauhallista syöttötilaa. Ja tässä nähdään uusintana. Loistava pallo ja kyllä, kun tästä uusinnasta katsoo, niin Lahden Mäki sen pallon liukkuu omaan maaliin. Vielä nähdään uudestaan Kanakuudesta loistava nousu vasemman puolustajan paikalta ja hienosti avattiin Saksilan laita. Tästä nähdään ja no, taitaa se mennä Lahdenmäen jalasta sisään. Ihan aivan sama, mistä... Jaa, tämä on kyllä vaikea sanoa. Joka tapauksessa peli 0-1 FC Interille ja tämä pallo ei voittaa. Pallon kuitenkin takaisin. Näytti jo pallon karkaavan, mutta hyvin vääntää Kauppi pallon takaisin. Nyt tulee hyvä hyökkäys Ojala. Hyvä lyhyt syöttö. Kyllä. 0-2. 15 minuuttia pelattu Rovaniemellä. Kalle Kauppi siirtää FC Interin 0-2 johtoon. Ja jälleen kerran Ropsin puolustus aukeaa todella helposti. Tällä kertaa tultiin oikealta laidalta. Tälleen kerran lyhyt. Tässä nähdään. Ojalla laitaan. Hidastuksen nähdään. Matala keskitys jälleen. Ja joku pääsi aivan vapaasti jatkamaan siitä. Ja toisesta aallosta pääsee Kalle Kauppi. Siinä kyllä nukkui myös Ropsin puolustus kuin keskikenttä. Kyllä Radetski ei mene mieheen kiinni, vaan jättää Kalle Kauppi aivan yksin siihen pilkun kohdalle. Ja siitä on Kaupilla helppo työ siirtää Inter 0-2 johto. Obilor pääsee tuohon väliin, mutta sieltä ei ole apuja tulos keskikentällä, joten Obilor vie vahvasti Hampolta pallo. Saa pelattua pallo Kokolle. Kokko rinnalla haltuu, vähän polttelee, mutta saa nätisti hyvää tekniikkaa pidettyä pallo itsellään. Kovaa repimistä ja siitä todella hyvästä paikasta Ropsille tällä nytten vapaa potku. Ja Kokko yrittää pelata nopeita, mutta tässä kannattaa varmaan ottaa ihan iisisti. Tai mikä minä olen sanomaan tältä selostuskopista. Ja tässä nähdään uusintana. Siinä joudutaan repimään Kokkoa. Hyvällä tekniikalla Kokko pitää palloa ja peliiga joutuu roikkuun sen verran, että hyvästä paikasta Ropsille vapaa potku. Siellä on tällä hetkellä keskentäpelaajat Antti Okkonen ja Mäkitalo. Mika Mäkitalo pallon takana. Mäkitalo siitä tilanteessa lähtee, eli Okkonen ottaa vastuun tästä vapaapotkusta. Erittäin hyvästä paikasta vapaapotku tällä hetkellä. Siitä vielä spreit siihen tekonurtsille, tiedetään missä muuri on. Täydellinen paikka tehdä maali. Okkonen keskittyy ja lähtee. Saa nyt luvan antaa vapapotku ja tästä lähtee Okkonen. Ai. Muuriin. Olipa huono vapapotku Okkoselta. Joutuu rikkomaan ja taidetaan nähdä ottelun ensimmäinen varoitus. Ei tule vielä. Mikko Mörö säästää Okkosen vielä varoitukselta, vaikka Okkonen sitä joutuu rikkomaan. Kyllä oli tuollainen niin sanottu taktinen virhe. Siitä oli Kanakuudis päässyt hyvin nousemaan laitaan. Siinä olisi ollut erittäin hyvä paikka tuonne Ropsi peliin mukaan, mutta ei riitä. Ja siinä nähdään tuo Rikekin. Tällä kertaa Mikko Mörö säästää Okkosen varmalta tuota 0-2 maalia, josta hän löytyi maalin edestä Kalle Kaupin. Hyvä veto, tulee ja Hampo 0-3. Vahid Hampo maalin edessä lyö tilanteen jo 0-3. Voiko sanoa jo hyvää yötä Rovaniemi, hyvää yötä Rops. 0-3 ja jälleen kerran kakkospallo isketään maali. Vahid Hampo, kolmas maali tämän kauden Veikkausliigassa jo. Taas nähdään uusintana, tästä tulee helposti aukeaa rajaheitosta. Joku suojaa pallo Obilorilta. Tässä nähdään, Posinkovic ei seuraa omaa pelaajaa. Hyvä veto Da Costalta. Ja Lahdenmäki ei pääse palloon, vaan jättää Hampon yksin siihen maali eteen. Da Costa, hyvä veto. Iskola joutuu sylkeä sen eteen, sen verran on kova veto ja vaikea pallo.
ja Hampolle tipahtaa karkki siihen pilkun kohdalle ja siitä on helppo. No niin, tervetuloa takaisin Rovaniemen keskuskentälle. Siitä lähtee toinen puoliaika käyntiin ja FC Interin 0-3 johdossa starttaillaan ja pääpalloja voittaa erittäin hyvällä prosentilla. Tässä kova taistelupari jälleen kerran. Kokko aiheuttaa vapaa potkun. No niin, nyt tunteet kuumenee kentällä jo ja onko peli vihetty poikki? Kyllähän se on. Kyllä se on. Siinä oli Dakosta ja Okkosen välillä sen verran tönimistä, että erotuomari Mikko Mörö laittaa pelin poikki ja pieni puhuttelu pojille, siitä ei ruveta nahistelemaan nyt. Ja Mäkitalo käy myös tilanteen jälkeen kuumana. No niin, toinen vaihto. Radetski pois ja Jakubi kentälle. Numero 77, Mosa Jakubia. Nyt on Mosan mahdollisuus näyttää rovaniemeläisyleisölle, minkälainen pelimies on kyseessä. Nuorten maajoukkueen kapteeni heti pallon takana antamassa erikoistilannetta. Nyt kuuluu alhaalta jälleen kerran. Kaan Kaarinen on tulossa Interiltä kentälle. Kumpi siellä tulee vaihtoon? Tuleeko Dakosta vai Kalle Kauppi vaihtoon? Tai joku muu? Se selviää ihan kohta. No niin, päästään jatkaa peliä. Jakubi pallon takana. Kierteinen pallo tulee hyvin Simo Roihan päähän. Hän pääsee jatkamaan, mutta pallo suoraan Lehtovarille. Nyt näin taas pitkä avaus. Hampo on menossa ja pystyy. Hampo vastaa Saksalla juoksukilpailu. Lehtovara avaa oikealle. Haataan Hampo päätä. Hampo pääseekin jatkamaan siitä. Ja seuraavasta pallosta vääntää Roihan ja Nyman. Nyman tulee kovaa Okkosen jaloille ja siitä tulee itse asiassa ottelun toinen keltainen kortti. Molemmille joukkoille nyt yksi keltainen kortti ja Nyman tulee kortti tuosta Antti Okkosen lanaamisesta. Kovaa huutoa siinä toisille käy Antti Okkonen ja Ari Nyman. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Siinä tuli. Nyman tuli kyllä, osui myös pallo, mutta sen verran oli holtiton ja raju taklaus, että tuosta keltainen kortti oli aivan oikea tuomio. Odomon syöttö on heikko, sen katkaisee Saksman. Jakubi liukastuu sen verran, mutta saa pidettyä pallon. Saa pidettyä pallon, siinä oli melkein Kalle Kauppi päästä väliä, iske vastaa Kokko. Kokko laukaisee, terävä laukaus, mutta siinä ei Lehtovaralla ongelmia ole. Lehtovaara jatkaa. Pari valkko vääntää siinä, Jakubilla pysyy pallo, mutta Onovo pääsee väliin. Obilor hyvin laittaa Sakmanen, nyt toisi tilaa, keskittää paljon miehiä maalle, nyt tulee hyvin pallo, siihen tulee Roihalle, mutta ei. Mutta ei tule valmista, vaan tuokin pusku suuntautuu Jukka Lehtovaaran käsiin ja keskelle. Siinä ei Lehtovaaralla edes vaikeuksia ollut tuossa tilanteessa ja siinä oli, tässä nähdään Obilor hyvin ykkösen laittaa, hyvä terävä syöttö, helppo ottaa haltua. Aika on keskittää sen verran ja Saksalta hyvä keskitys lähteekin ja siinä on kaksi. Siinä on Kokko ja Roihe molemmat menossa palloa ja Roihe se tipahtaa, mutta keskitys suoraan. Anteeksi, Saksela. Saksela yrittää puikoista, Kalle Kaupin puikoista, mutta Kauppi lukee toi ja nyt on peraatti. Onko läpi? Kyllä on. Saksman häntä seuraa Vahid Hampolle. Hampo lyö tilanteen 0-4. Siinä vielä Ferraatti herkuttelee tilanteen ja pelaa Hambolle ja Hambolle ottelun toinen maali ja tilanne 0-4 Rovaniemen keskuskentällä. Tässä nähdään uusintana siinä. Saksa yrittää ehkä Kalle Kaupita puikkoi. Nopea kääntö. Kairinen pelaa Ferraattille. Saksman yrittää nostaa linjaa, mutta paitsi on se epäonnistuu. Ferraatti läpi ja Obilor ei jaksa enää seurata Hamboa. Siitä syöttö sivun Hambolle. Ja oikealla ulkosyrjällä Iskolasta katsottuna etukulmasta pallo sisään ja tilanne 0-4. Ja voisin kuvitella, että Mikko Mörön pilli soi aivan minä hetkenä hyvänsä. Sen päävalmentaja Juha Malinen ja Interin maalivahti Jukka Lehtovaara. Ja tähän päättyy ottelu. Ottelu päättyy FC Interin 0-4 voittoon. Se oli ylivoimainen esitys FC Interiltä. Ropsin toisella puolella oli tilanteen poikasia, mutta niistä ei valmista tullut vaan ja FC Inter voittaa ottelun 0-4. Maalin tekijöinä
Ensimmäisellä puolella oma maali, sen jälkeen Kalle Kauppi 0-2, Vahid Hampo 0-3 ja aivan ottelun lopussa Vahid Hampo toinen maali ja ottelu 0-4.